Moi! Olen Elisaveta ja olen töissä kasvatusalalla. Teen koulunkäynninohjaajan työtä ja erityisopettajan sijaiseksi. Opiskelen humanistista ja kasvatusalaa. Humanistinen ja kasvatusala on laaja ja monipuolinen kenttä. Ala on hyvin ihmisläheinen ja se keskittyy ihmisten kehityksen, hyvinvointiin ja yhteiskunnallisen osallistumisen. Se on ala, mikä yhdistää ihmisten välisen vuorovaikutuksen, kasvatuksen, oppimisen ja kulttuurin ymmärtämisen. Tällä alalla voi työskennellä eri elämäntilanteissa olevien ihmisten kanssa. Lasten opettajana, varhaiskasvatusopettajana, ohjaajana, aikuisten kanssa kouluttajana, opinto-ohjaajana ja koulutussuunnittelijana, erityisryhmien kanssa kuten maahanmuuttajat, kulttuurivähemmistöt ja erityistä tukea tarvitsevat lapset. Ala tarjoaa myös joustavia ja hyvin monipuolisia työmahdollisuuksia. Voi syventää osaamista erikoistumalla esimerkiksi monikulttuurisen kasvatuksen, erityispedagogiikkaan, digitaaliseen oppimiseen. Tällä alalla tarvitaan vahvoja vuorovaikutustaitoja, sillä työ painottuu ihmisten väliseen yhteistyöhön, kommunikaation ja yhteisöllisyyden edistämiseen. Keskeisiä vuorovaikutustaitoja ovat kuuntelutaito, selkeä ja ymmärrettävä viestintä, varsinkin eri kulttuuritaustoista tulevien ihmisten kanssa työskennellessä. Konfliktien hallinta, eli taito käsitellä konflikteja rakentavasti ja kyky löytää ratkaisua ilman vastakkaisasettelua ja empatia ja tunneäly on myös tärkeitä. Ryhmätyö ja yhteistyötaidot, sillä kun joutuu toimimaan osana tiimiä, niin pystyy sit selkeästi jakaa sitä vastuuta. Ohjaus- ja mentorointitaidot, eli taito motivoida ihmisiä ja auttaa heitä tunnistamaan omia vahvuuksiaan, ja myös kärsivällisyys ja pitkäjänteisyys, eli taitoa, mikä auttaa pysyä rauhallisena haastavissa ja hitaasti edistyvissä tilanteissa. Verkostoitumistaidot, eli taito antaa yksilöllistä tukea oppijoille tai asiakkaille ja heidän tarpeidensa mukaan. Kärsivällisyys ja pitkäjänteisyys, eli kyky edetä noiden oppijoiden tai asiakkaiden tarpeiden ja valmiuksien mukaan. Työssäni olen tottunut kohtaamaan haastavia tilanteita, joissa tarvitaan rauhallisuutta ja kykyä hallita omia tunteitaan. Esimerkiksi ohjatessani maahanmuuttajalapsia kohtasin tilanteita, joissa heidän tunteensa kuohuivat esimerkiksi kielten vaikeuksien tai sopeutumishaasteiden vuoksi. Ja näissä tilanteissa pysyin rauhallisena ja olen aina keskittynyt kuuntelemaan ja välitin turvallisuuden tunnetta. Myös silloin kun olen työskennellyt ryhmien kanssa, joissa oli osallistujia eri taustoista ja eri tasoisia myös, niin esimerkiksi ohjaustyössä olen tukenut ryhmiä löytämään yhteisen sävelen ja kehittämään yhteistyötä, niin että vaikka alussa se ilmapiiri olisi ollut vähän sellainen epävarma tai ristiriitainen, niin olen aina pyrkinyt käyttämään vuorovaikutustekniikoita, kuten avoimia keskusteluja ja roolien selkeyttämistä ja kaikkien osallistujien aktivoinnista, jotta ryhmä toimii yhtenäisesti. Et näin olen pystynyt rakentamaan turvallisen ilmapiirin ja sellaisen, jossa jokainen voi tuntea itsensä kuulluksi ja arvostetuksi. Olen aina kans pyrkinyt aktiivisesti edistämään avointa vuoropuhelua ja osoittamaan. Olen kiinnostunut oppimaan tekniikoita ja menetelmiä, jotka auttavat tuomaan esiin yksilön vahvuuksia, arvopohjaa ja suhteita ympäröivää yhteiskuntaa. Olen erityisesti huomannut nyt, kuinka tärkeää on se kuuntelemisen taito ja kyky
mukautua erilaisiin tilanteisiin ja ihmisiin. Lisäksi olen huomannut, että jatkuva itsensä kehittäminen vuorovaikutustaitojen osalta on välttämätöntä, koska työskentely erilaisten ihmisten kanssa se vaatii monipuolista lähestymistapaa.